Kari ja Kakrut -yhtyeen 15-vuotisjuhlakonserttiin. Tervetuloa te siellä lavalla. Tervetuloa kakrulaisten vanhemmat ja entiset kakrulaiset. Käsi ylös kaikki, jotka on joskus olleet kakruissa mukana. Korkeammalle. Aikamoinen joukko. Ja tervetuloa te tulevat kakrulaiset, teitäkin on täällä varmasti hyvin paljon. Siellä on muutama, joka toivoo vielä takaisin. Tilaisuuden tulee juontamaan entiset kakrulaiset, Miina Hallikainen ja Kalle Ryynänen, olkaa hyvä. Ystävät ja siitä aika ajankohtainen aihe tulee ensi viikon itsenäisyys. Ystävät, anteeksi. Ja seuraava laulu. Hän on sun ystävänsä. Thank you.
päästään vanha herra Kari Vuorisalo vauhtiin. Hän pääsee laulamaan soolaa. Ja laulun nimi on Se on kato sitä nykyaikaa. Niiden kun pitäis olla jo netissä, niiden peijalit surppailee netissä. Naaman kalpeena niille nyt on niin kuin haavulla. Se on kato sitä nykyaikaa, eikä mitään eilistä. Se on kato sitä nykyaikaa ja eilisen ja meilistä. Se on kato sitä nykyaikaa, vahvihan se jokaista. Toisille huuteli, nyt ne lopuksi kylmästi maapallon tuhoavat.